no lähdetään tietysti tuosta The Invisible Yousta, joka ilmestyy peräti huomenna, ja tämä haastattelukin tulee sitten huomiseksi ulos. Eli kyseessä on tärkeä debyyttilevy, niin mitkä teidän omat fiilikset ja ajatukset nyt ylipäätään on levystä? No, musta tuntuu, että tietyllä tavalla ehkä helpottunut fiilis justiinsa sen takia, kun tätä on työstetty niin paljon. Ja justiinsa silleen, että kun ensimmäiset biisitkin tältä albumilta, tai niitä on jo alettu työstää silloin joskus 3 vuotta sitten, niin siinä on ollut aika paljon aikaa ja aika paljon silleen, niin kuin tilanteita, missä sitten ollaan niin kuin meinattu lopettaa koko bändi jne, mutta silleen niin kuin ehkä helpottunut ja innostunut. Niin, mun mielestä tämä nyt oli aika riemun voitto sitten, niin kuin kaikin puolin, kun ei tässä ollut niin kuin mitään takeita, että miten tämä koko homma tulee niin kuin onnistumaan. Ja, että silloin, kun tätä alettiin tekemään, niin ei, meidän soundi oli niin kuin ihan täysin erilainen tähän verrattuna, että sitä niin kuin vasta alettiin luomaan tuossa niin kuin pari vuotta sitten, ja sitten vaan niin kuin Ei sit voinut niinku tietää, että siitä olisi tullut niinku näin hyvää, että voi niinku olla sitten itse. Itse olen tosi ylpeä tästä näin. Ja ihmettelee sitä, että miten tästä tuli näin hyvän kuulonen, koska loppupeleissä sitten. Että. Niin. Noi debyyttilevythän on usein niinku, vähän niinku kokoelmia pidemmältä aikaväliltä. Niin ja teillä on kuitenkin ollut näitä miehistövaihdoksia ja muuta niin kuin sanoitte. Niin miten nämä biisit on sitten syntynyt? Että millatti olette kirjoittanut näitä? No se on kaikki oikeastaan lähtenyt mun makkaristudiostani. Et vaikka sanotaan, että miehistö on vähän vaihtunut, niin sanotaan, että mä ja Pini ollaan kuitenkin kaikkien biisien takana aina oltu. Et ei se niinku biisien tekemiseen tai syntymiseen ole sit vaikuttanut ne miehistövaihdokset. Että se vaan lähtee siitä, että mä teen jonkun niinku instrumentaali biisin ja Pini laulaa, tekee laulut siihen päälle, että noin lyhykäisyydessä. Joo, silleen tosi lyhyesti muotoiltuna, niin se menee aika lailla noin. Mut tosiaan, niin mä luulen, että silloin 2017, 2017 varmaan, niin alettiin nauhoittaa, ei 2018, alettiin nauhoittaa yhtä meidän biisiä uusiksi, joka me oltiin julkaistu periaatteessa silloin 2017, mutta me tehtiin siitä täysin uusi versio, niin se on se uusi versio, mikä siitä syntyy, on ehkä niitä niin kuin täysin ensimmäisiä The Invisible You-kappaleita, justiinsa, että missä oli sitä niin kuin ehkä semmoista niin kuin, enemmän meidänlaista soundia, sitä elektronista soundia, myös niiden niin kuin perusbändi elementtien lisäksi. Nauhoituksista sitten, että mainitsittekin ne jo, niin miten onko näistä nauhoitettukin nämä biisit pidemmällä aikavälillä vai miten nuo nauhoitukset meni? Ne oli ihan oikeastaan sitten taas tuo meidän Ramin kotona, että mitä ei me äänitetty, kun nauhoitettiin kitarat ja laulut. Että ihan niin kuin oltiin sille makkarissa ja kitarasta suoraan DJ:nä koneeseen ja sitten mallintavilla. Että se oli niin kuin semmoinen kotona tehtävä operaatio sekin, että no, et periaatteessa ainoat, mitä nauhoitettiin studiossa, oli laulut. Joitain rumpuja. Mutta sitten rumpuja ei kuitenkaan sit täysin, niin meillä on konerummut sitten. Kuitenkin loppupeleissä tuossa noin,
tai tuli sitten loppupeleissä konerummut. Mutta se oli se yksi kesä, yhden kesän verran, kun me, vai olisiko se, mitähän siinä meni nauhoituksissa kaiken kaikkiaan? No siis mä sanoisin, että me aloitettiin silloin viime kesänä ja sitten, ei kun niin, 2019 kesänä ja 2020 kesällä saatiin myös niin kun noi laulut varmaan purkkiin. Eli siinä on aika lailla koko sit niin kun syksy oli sitten sitä aikaa, että valmisteltiin sitä, niin kun ruvettiin suunnittelemaan justiinsa näitä niin kun julkaisuprosesseja ja valittiin singlet ja mietittiin justiinsa tällaisia niin kuin julkaisuyhteistyötä, mutta kuitenkin loppujen lopuksi päätyttiin sit siihen, että julkaistaan ihan niin kuin independenttinä. Se oli aika semmoinen niin kuin rohkea lähestymistapa, mutta se uskallettiin sitten tehdä. Millainen kokemus tämä on niin kuin ylipäätään ollut, että niin kuin valmistella tätä tärkeää debyyttilevyä niin kuin tällaisena aikana? Onko siinä niin kuin ehkä jotain positiivisiakin puolia tai negatiivisia, tai millainen kokemus tämä on teille ollut? Tietyllä tavalla nyt, kun tässä vuoden aikana ei ole pystynyt kauheasti keskittyä justiinsa noihin niin kuin muihin esimerkiksi niin kuin keikkoihin tai niin kuin tämmöisiin asioihin, niin se on pystynyt antaa sit ehkä vähän enemmän, tai pystynyt laittamaan vähän enemmän ajatusta justiinsa tämmöisiin sosiaalisen median elementteihin ja justiinsa valmistella, ehkä ajatella vähän enemmän justiinsa koko sitä julkaisuprosessia. Niin, että sinänsä, että itse levyhän sitten tuli jo, siitä on kauan aikaa, kun se periaatteessa niin kuin valmistus, mutta sitten tähän aikaan nyt on keskittynyt se, että on vähän joutunut miettimään sitä markkinointia ja se, että miten me se julkaistaan. Että emme tehdä taas sitä samaa virhettä, mikä me ollaan aikaisemmin monta kertaa tehty, että laitetaan vaan biisit tuonne striimialustoille ja ihmetellään sitten, kun ei niitä ketään sieltä löydä tai kuuntele, niin nyt on haluttu sitten jotenkin toteuttaa tämä fiksusti, että siihen. Se on hyvä, että nyt antoi niinku aikaa keskittyä siihen ja miettiä sitä oikeasti syvemmin. Teiltä on tosiaan tullut jo 4 musiikkivideoa esimerkiksi. Ja sitten mainitsitkin tuon sosiaalisen median puolen jo, niin miten tärkeää teillä on nyt sit ollut esimerkiksi tämä visuaalinen puoli? Musta tuntuu, että se visuaalinen puoli kyllä selkeästi niinku tukee justiinsa sitä niinku antaa tiettyä tukea sille musiikille ja sitten ehkä mahdollistaa myös ihmisten, jotka ei muuten kuulisi meidän musiikkia, niin ehkä justiinsa niiden visuaalisten elementtien kautta tutustua helpommin myös meidän musiikkiin. Et justiinsa niiden musiikkivideoiden kautta, kun ollaan myös käytetty sitten jotain tällaisia muita musiikkivideoalustoja, missä sitten ollaan pystytty saamaan esimerkiksi niin kuin videoille suoraan kymmeniä tuhansia katselukertoja, niin se on ollut kyllä niin kuin tosi makeeta, että on pystynyt niin kuin sitä hyödyntämään. Sekin piti itse asiassa luoda nyt vasta meidän visuaalinen puoli, että me tuossa noin vuosi sitten tajuttiin, että eihän meillä ole niin kuin edes mitään brändiä tässä meidän bändissä, että kyllä nyt semmoista pitäisi alkaa kans tässä näin niin kuin kehittelemään, että sekin tuli sitten aika nopeasti ja onneksi saatiin sitten niin kuin hyvä graafikko tuohon meidän kanssa, niin sen kanssa jotenkin löydettiin semmoinen just meille sopiva tyyli. Että. Noista esinkuista, niin yksihän on tämä Tatun cover-biisi, eli luin, että te haitte niin kuin venäläistä cover-biisiä nauhoitettavaksi, niin kiinnostaa, että mitä muita vaihtoehtoja oli? Musta tuntuu, että se oli oikeastaan se meidän niin kuin ensimmäinen
niin kuin ensimmäinen ja selkeä vaihtoehto, koska mietittiin, tai olihan meillä niin kuin muita sellaisia vaihtoehtoja, mitä me ollaan tässä niin kuin vuosien aikana mietitty, että mitä biisejä voisi coveroida, mutta sitten tosiaan näistä niin kuin venäläisistä, ehkä tämä on, niin kuin ainoa venäläinen biisi, mikä sitten, mihin sitten ollaan itse päädytty, ja tämähän tapahtui tosiaan sen niin kuin Venäjän keikkaa suunnitellessa, eli haluttiin justiinsa sitä Venäjän keikkaa varten sitten löytää meille joku sellainen biisi, minkä ne paikalliset tietäisi kanssa. niin sit se oli meidän mielestä kyllä aika semmoinen nappiosuma. Niin, ei vissiin. Sitten kyllä me aina ajateltiin, että yksi coverikin olisi hyvä tehdä. Meillä oli jotain varmaan My Chemical Romancea ja sitten tietty, en mä tiedä, ajateltiin me tosissaan, että oltaisiin Paramorea tehty, mutta Paramoren tribuuttikeikka me ollaan joskus tehty aikanaan myös, että sieltä olisikin lohjennut coveriin jos toista, mutta tosiaan tämä oli sitten sinne joku Pietarin bändikin saa, ja sehän oikeastaan, siellähän vaadittiin se yksi coveri, niin oikeastaan se sitten niin kuin pakotti tekee jonkun coveri johonkin malliin, ja sitten vaan pitäydyttiin siinä loppuun asti ja päätettiin sitten taltioida se levylle asti. Miten toi niin kuin tarina menee, että miten te olette sinne Venäjällä päätynyt sitten kiertämään, että sitähän ei ihan kaikki bändit niin paljon tee, vaikka ehkä kannattaisi tietysti, jos mahdollisuus vaan on. Tämä oli niinkin hauska tilanne, että Facebookissa oli vain ilmoitus, että Venäjälle pääsis, ja sitten mä laitoin viestiä, ja sitten me itse asiassa ihan muutamassa päivässä niin meillä oli ihan muutama päivä aikaa hakea ne viisumit, että me ehdittiin sinne riittävän ajoissa, koska pääsiäisen aikaan kaikki noi viisumitoimistot on kiinni, noi Venäjän viisumitoimistot, niin loppujen lopuksi saatiin sellaisena pikaviisumeina sitten kolme viikkoa meillä oli siinä periaatteessa aikaa, mutta siinä viisumin haussa meni justiin pari viikkoa. Joo, se oli kyllä aika kokemus kyllä, että ei tiedetty kyllä yhtään, mihin ollaan menossa. Ja, niin se oli jostain muusikoiden netin keskustelusta oli, että nyt olisi Venäjällä tämmöinen skaba, ja en mä tiedä, mitä me silloin ajateltiin, että me siihen sitten lähdettiin. Ja, no, sinne sitten päädyttiin Pietariin johonkin tämmöiseen, ei nyt hirveän ylellinen kuppila ollut. Ja siellä oli kyllä kaiken näköistä orkesteria. Ja sitten kun päästiin soittamaan, niin ne jengit oikeasti tykkäs meistä tosi paljon, että me huomattiin se heti. Että ne niin kuin jotenkin ajatteli, tai niin kuin kuuli sen, että meillä on tosi niin kuin venäläistyyppistä rockia. Näin ne sen kuvaili. Jostain syystä. Mä en itse tiedä, millaista on venäläistyyppinen rokki, mutta ilmeisesti sellaista kuin me ollaan. Mutta siitä se sitten lähti, ja sitten me voitettiin sieltä paikka tuonne Kaliningradin rokkifestareille, ja se oli kans sitten yksi reissu lähteä sinne. Sitten ei taaskaan tiedetty kyllä yhtään, mihin ollaan menossa. Siinä tapahtuisi matkan aikana kyllä kaiken näköistä. Mutta kyllä me sitten loppupeleissä siellä niinku ihan, niinku, sieltäkin meistä tykättiin tosi paljon. Ja sittenhän sieltä saatiin niinku toisia bändejä meidän kanssa. Niinku kysyisi, että haluttaisiko me tehdä jotain yhteiskeikkaa. Ja meillähän itse asiassa oli myös
sinne viime vuodelle jotain suunnitelmia, että oltaisiin mahdollisesti lähetty sitten Venäjälle useammalle keikalle, mutta koska korona tuli, niin sitten ei pystynyt näitä suunnitelmia sitten jatkaa eteenpäin. Mutta katsotaan, että ehkä toivottavasti saadaan sitten niinku mahiksia nyt, kun tilanne alkaa tämän niinku pandemian kohdallakin vähän rauhoittumaan. Miten tarkkaan te olette nyt pystynyt suunnittelemaan asioita niin kuin tämän levyn julkaisun jälkeen, että mitä teillä on niin kuin suunnitelmissa? Minusta tuntuu, että meillä enemmän suunnitelmia on justiinsa keskittyy vähän tähän, niin kuin tähän julkaisuun nyt ja sitten justiinsa pitää ottaa esimerkiksi jotain muita somealustoja käyttöön. Myös totta kai keikkoja halutaan tehdä, eli niitä on nyt pikkuhiljaa haussa, ja totta kai sit myös uutta musiikkia pyritään tekemään sillä tavalla, ettei nyt kuitenkaan tuuttaa sellaista parin vuoden taukoa sitten näiden julkaisujen välissä. Joo, se on just, että mä kyllä teen biisejä ihan jatkuvasti, oli se meidän tilanne sitten mikä tahansa, tai että oli niitä sitten 100 tai 1000, niin mä teen niitä kyllä koko ajan lisää. Ja niin kun, varmaan tällä hetkellä, niin kun, nyt kun on niin pitkä keikkabreikki ollut, niin koitetaan nyt kuitenkin mennä sitten keikat edellä, mutta ei kuitenkaan, tai tuota striimipuolta sitten kuitenkaan unohtamatta, että niin kuin kyllä halutaan pitää semmoista hyvää momentumia tässä yllä niin kuin ihan niin joka niin kuin kantilta, että varmasti tullaan myös samalla keskittymään niin kuin uuden tavaran luontiin ja halutaan keksiä jotain uutta uudenlaista musiikkia, että ei me niin kuin tota samaa levyä aleta uudestaan tekemään, että pitäisi keksiä jotain uutta ja jännää ja siitäkin löytyy kyllä ideoita jo, mutta saa nähdä, miten me lähdetään niistä toteuttamaan.